Ismo Laitala. Aika on. Kontaro. Aina yhdessä on. Velkoja. Ystäväin. Siivedet on. Taakeleita. Hei. Jos hän pulaan jää, me autamme aina. Ja vielä pesäpallo mailalla. Pienet hamsterit, suuret seikkailut on Laura. Ismo Supermarket. Hei! Hiljaa! Kuin hiiret aina apuna omme. Kissat meitä ahdistaa ne. Osteri Ossi. On. Mä hieman tässä treenaan. Sillalta alas. Jos lava on. Seppo.